kesä. Lumikatoilla on harmaata jo. Minä odotan silmät auki. Saat viisumin keväästä syksyyn. Yksi tosi ihana ja tärkeä asia mun työssä on se, että mä saan tehdä työtäni kaiken ikäisten ihmisten kanssa. Mä oon tosi iloinen siitä, että mulla on mahdollisuus tämän festivaalin puitteissa tuoda esiin aika monta omaa ryhmää. Mulla on madrigaalikuoro, joka on sekakuoro, sitten on naiskuoro Hele, sitten siellä on tämmöinen vähän varttuneempien tyttöjen yhtye Kiivi, joka esiintyy, ja sitten vielä tämä nuorten tyttöjen Kaunukaiset. Madrigaalit on tullut kauhean läheiseksi just sen takia, että siinä on semmoinen elämänmyönteinen, rehevä ote asioihin. Ja ollaan niin kuin perusasioiden, rakkauden ja kuoleman ja ruuan ja juoman äärellä. Että sen takia niin erityisesti tykkään tehdä madrigaaleja ja madrigaalikuoron kanssa. No, meillä on semmoinen juomalaulu Tour de Homme, jossa niin kuin kikkua syödään ja päässä pyörii. Ja sen lisäksi meillä on sitten El Grillo, joka on italialaisen säveltäjän kappale, jossa kerrotaan niin vähän vertauskuvannollisesti heinäsirkasta, joka on uskollinen ja sirittää ja vain niin kuin on uskollinen yhdelle paikalle, varmaan tarkoittaa niin kuin yhdelle rakastetulle ja laulaa vain rakkaudesta. Ja sen jälkeen sit seuraava madrigaali on sitten sellainen, missä jo niin kuin näännytään rakkauden janoon ihan fyysisesti ja pyydetään, että vettä. Ja sitten päätämme kuningas Henri VIII janoa tämmöiseen ystävyyden ja elämänlaadun ylistykseen. On tosi kivat kappaleet. Mutta sitten taas niin Hele, tämä naiskuoro, joka on tosi pieni porukka, niin he esittävät sitten niin kuin, tavallaan niin kuin suomalaisuuden eri puolilta kertovia kappaleita. Tämä Sarmannon kesäyö on semmoinen tunnelmakappale ja sitten taas kappale nimeltä Suomalainen kertoo niin kuin suomalaisuudesta niin kuin arkipäiväisesti, että suomalaista ei erota toisesta suomalaisesta kuin kuolema ja poliisi. Tämä on niin kuin se Heleen juttu sitten tässä konsertissa. No sitten musiikin ulkopuolelta, jos haluaa kertoa, että mikä on tärkeää ja mistä saa voimaa ja innostusta ja inspiraatiota, niin se on kyllä ihan selkeästi luonto. Olen vuosi sitten muuttanut aivan niin kuin Korpeen asumaan ja siellä on niin kuin luonto lähellä, on eläimet, on hirvet ja viereisellä kalliolla pesi huuhka ja siinä on suota ja on kaikkea mahdollista. Että sinne sitten tämän musiikin lisäksi niin luontoon pääsee kun lataamaan. Odotan, lumikatoilla on harmaata jo. Sä lasket hiuksesi hartioille, että minun on lämmin. No, isänmaallisena ihmisenä sanoisin, että jos koko porukka kajattaisi Finlandia, niin se olisi aika kova. No, musiikki tietenkin ja ystävät ja perhe ja saa tehdä niinku semmoista, mistä tykkää. Mulle on kans just niinku ystävät ja perhe ja sit musiikki ja just sellainen niinku vapaus elämässä päättää itse, mitä niinku saa tehdä ja toteuttaa unelmia. Mä taas just se musiikki, mä rakastan eniten sitä, että mä saan niinku esiintyä. Sitten se, että ihmiset, jotka
joita mä rakastan, niin on siellä niinku katsomassa mua ja tukemassa mua, niin se on mulle ihan sairaan